Henri Manni ja Tuomas Manni. Ollaan nyt Dohassa parayleisurheilun MM-kisoissa ja teillä avausmatkat huomenna edessä. Miten on viimeistelyt sojunut? Oikein mukavasti. Me käytiin tuossa Venäjällä Sotsissa kilpailemassa ja siellä tein muun muassa 400 metrin ennätyksen. Ja, täälläkin nyt oikein mukavasti on mennyt ja kyllä mä uskon, että ollaan kovassa iskussa. Entä Tuomas? Oikein sille mukavasti, että niinku treenit, kelaus alkaa sujumaan pikkuhiljaa paremmin ja paremmin. Ja niinku mäkin olin siellä viime viikolla siellä, tai Sotsissa kisoissa, niin sielläkin niinku kauden parhaat tuli nyt vedettyä kaikilla matkoilla. Niin ihan hyvät odotukset, mutta ainoa mikä tässä on vähän haittaa, niin on toi oikea olkapää vähän hidastaa vauhtia kyllä, mutta ei anneta sen silleen haitata hirveän. No, te olette veljeksiä ja reissaatte ja kilpailette samassa luokassa ja muutenkin samoissa kilpailuissa ja aika paljon varmaan yhdessä reenaatte, niin onko siitä hyötyä? Onhan se silleen mukava, että niinku on tuollainen vanhempi isoveli mukana ja sit se on muutenkin, kun se on vielä noin kovalla tasolla, niin sit saa aina sellaisen niinku kivan sparrauksen niinku katsoa, että tohon, niinku tohon pyritään. Et sit se päivä, kun mä voitan sen, niin sit se on hyvä fiilis. Se on niinku tavalla. No, kauhulla se päivä odottaa, että on joskus muka voittaa. No en oikeasti usko, että se voittaa, mutta ihan siis onhan se mukava, että tulee tämmöinen nuorempi koko ajan siinä kyttäjällä takana, että pitää mielen virkeänä ja muistaa reenata vielä vähän tehokkaammin. No teillä on nyt sitten avausmatkana 400 metriä. Millä ajatuksin sinne lähdetään kisaamaan? Omaa ennätystä lähdetään tavoittelemaan ja sillä ennätyksellä sitten finaalipaikkaa yrittää saada irti sieltä. Että se niinku, sellaisella mielellä mä oon sinne lähdössä, että hyvillä mielin ja toiveikkain. No mä oon se maailmanlista kakkosen tällä hetkellä, että ihan luottavin mielin maailmanlista ykkönen. Maailmanlistamies on jonkun verran mua edellä, mutta kilpailussa voi koska tahansa tapahtua mitä tahansa, että ei mikään ole mahdotonta, että kyllä sinne lähdetään kirkas mitalia hakemaan. All right, tsemppiä kisaan. Kiitos. Kiitos.